Oikein mahtavaa päivää munkin puolesta kaikille sinne YouTuben nimessä maailmaan. Tänään oltaisiin availemassa 3 aselaatikkoa. Ja kerrotaan tähän nyt nopeasti, että on tehnyt aika paljon kaiken näköisiä vaihtoja. Tässä on nyt sitten aika paljon tullut kaiken näköistä ripulia sun muuta. Ja tosiaan sain tän aselaatikon nyt vaihossa, kun olin eilen tyhmänä mennyt myymään. Ja sain eilen lahjoituksena yhden tämmösen Winter Offensive keissin sitten, ja laitan lahjoittajan tonne descriptioniin. En nyt muista, kuka tän lahjoitti, mutta enköhän mä vielä löydä sen täältä Steamista sitten. Taisi olla niin, että hänellä ei itse peli enää toimi, niin halusi sitten lahjoittaa tuon avaimen mulle. Ja tyyppi, ketä antoi tämän keissin mulle, niin haluaa tietää sitten, että mitä mä saan täällä. Toivottavasti tulisi jotain kivaa. Sitä alkaisi sitten ärsyttää. Mä veikkaan, että se ei tule kauheasti mitään. Sitten on 2 CSGO-aselaatikkoa, mitkä ostin tuossa. Sain vähän myytyä kamaa. Joten saadaan sitten taas 2 uutta laatikkoa auki. Ja lähdetään ihan pikemmittä puhetta availemaan toi tosta ensimmäisenä. Ja täällähän on kaikkea kivaa, mutta meidän tuurilla me ei saada mitään kivaa, niin me käytetään tää avain. Eikä edes toivota yhtään mitään sieltä. Voidaan melkein peittää tää tästä näin, että mä näen, mikä sieltä tulee. Statrack Magma. Älä nyt sen Galiliimme. No, ei toi kaikkein huonoin ollut sitten kuitenkaan. Voi periaatteessa pitää melkein itellä, kun ei sit varmaan saa mitään siistiä. No, avataan taas näitä Bravoja sitten, kun mä tykkään näitä eniten ehkä availla. Ja täältähän voi tulla jotain kivaa, mutta ei me saada mitään. Jos toi AVP Graffiti tulisi, mä olisin tyytyväinen. Jommasta kummasta jos tulisi, niin olisi hieno homma, hieno homma. Sitä mä oon vähän yrittänyt metsästää tässä. No älä anna sitä luukasa ainakaan. Ja on hyvä toi Galil mieluummin kuin toi luukasa. Sitä avataan vielä toi. Ois vähän hieroa tässä käsi yhteen ja jos tulisi vaikka... Anna se sirkka sieltä. No ei sitten. Anna se Galil. 2 Galilia. Aika jäätävä huono. Voisin katsoa, jos mä voisin jossain vaiheessa kontraktille sitten tehdä jotain kamoi tästä, mutta oli tällainen video tällä kertaa. Mä availen noit tossa muutaman viikon päästä sit lisää taas noit laatikoita. Nyt ei tuu vähän aikaan, koska ei varmasti ole niin paljon rahaa pysty laittamaan näihin keisseihin tällä hetkellä, että pystyis availemaan noit lisää. Mutta kiitos tosta avaimen lahjoituksesta. Saatiin sitten 1 avain vielä enemmän tähän videoon. Joo, se on moro, meikäinen kiittää ja kuittaa.